On upeaa, että se innostuksen liekin syttyminen ja ne sellaiset hetken leimahdukset nousevat esiin, mutta mun mielestä innostuksen pitäisi olla sellaista, joka jää tänne. Innostavan johtajan aito läsnäolo on nöyrää lempeyttä, pirteää energiaa, vahvaa uskallusta. Eikö tästä paketista tule aika kiva johtaja? Ja jos hyvä johtaja ei voi välttämättä ihan kuka tahansa olla, niin arjen innostaja voi silti kyllä olla kuka tahansa. Ihan kuka tahansa. Ammatilliseen innostajuuteen tarvitaan sitten jo vähän jotain enemmän, mutta siellä arjessa, omassa työyhteisössä arjen innostaja voi olla kuka tahansa. Ja innostunut ihminen todellakin voi paremmin. Innostunut ihminen on luova, eli semmoiseen luovuuden virtaan ja innostuksen spiraaliin pääsee vaan sillä, että antaa sille innostukselle vallan.